Moi kaikki YouTube-katsojat, tai no te, jotka katsotte videon. Eli mä oon siis KittyVetSops ja mä alan tekemään tänne YouTubeen nyt sitten LPS-videoita, sarjoja ja kepparijuttuja. Ja niin. Eli mulla on tulossa Gua-video kohta ja sitten Insta-haastevideo. Eli se, että jos tulee 50 tykkäystä, niin pitää kaataa jääkylmää vettä päälle. Ja mulle tuli 53 tai 52 tykkäystä siitä ja mä nyt sitten huomenna kaadan mun päälle kylmää vettä. Et tosi kiva. Ja joo. Eli ei mulla sit muuta. Toivottavasti tykkäätte mun videosta ja sori tää heiluu tää näyttö. Ja mulla on tää sininen tausta nyt parissa aikassa videossa, koska mä en oo löytänyt mitään muita taustoja. Sininen. Ja molemmissa on tämmösiä R-kuvia, jos ne huomaa. Joo, ja tosiaan toivottavasti tykkäätte mun videoista ja huomenna tulee se Gua tosiaan. Ja menkää seuraa mua KittyVetSops. Ja mulla tulee kohta 200 seuraajaa, joten please tulkaa follaan, joko. Joo, mut tosiaan ei mulla muuta. Mut joo, tosiaan toivottavasti tykkäätte mun videoista ja silleen, et joo. Eli moikka!